Heipä hei arvoisa videon katselija. Nyt olisi kokkauskorneriin tullut taas laitepäivitystä. Nimittäin syntymäpäivälahjaksi sain kahvinkeittimen. Aivan totta. Kahvinkeitin on nyt saapunut tähänkin keittiöön. Mulla siis aikaisempi oli, mutta minä tuhosin sen, koska ajatuksissani menin laittamaan kahvipuruja niin sinne vesisäiliöön, niin nyt sitten sain uuden. Tämä on tämmönen joku, tässä on joku tietokone, tässä on joku digitaalinen näyttö ja ajastimia ja sellaisia. Tämä ei ole ihan peruskeitin, mutta ei kai mikään hirveän kalliskaan. Katsotaan, mitä täällä mainitaan. Kahvinkeitin tilavuus 1,25. 12-15 kuppia tarkoittaa silloin. Ajastin automaattinen virran katkaisu. Se on hyvä, kun tämä EU-pakottama systeemi, niin sitä markkinoidaan edelleen, kun se olisi joku haluttukin toiminto. Vesimäärän ilmaisin, okei. Kotelointi on ruostumatonta terästä. No niin, Continental Edison. Tämä ilmeisesti on ranskalainen joku, mikä tekee tällaisia edullisia välineitä, mutta tuossa kerrotaan vielä 900 wattia 10-12 kuppia. Siis 10-12 kuppia. Ja tuolla sanot täällä Suomessa sitten tässä suomennettussa versiossa sanotaan 12-15 kuppia. No, ei anneta näiden pienten asioiden häiritä. Pysytään tästä nyt pakettia auki ja katsotaan sitten, mitä täällähän on. Täällä on tämä kiva synttärikortti, jonka minä sain. Siinä on tuommoinen, joo, aivan, kiitos vain. Ja sitten ohjekirja, ilmeisesti ohjekirja. Ja ohjekirja, ja ohjekirja. Sanoitko muuten vielä, että täällä on ohjekirja? Okei. Ai, se tuleekin noin. No, saadaan sitä. Aha. Täältä tulla putkahtaa. Täällä ei enempää ollut muuten ohjekirjoja. Se on siinä. Ja avataan tämä säkki tässä vielä. Jaa, täällähän on. Ei, tämähän näyttää oikeastaan aika kivalta. Pieni hetki. Näin. Pakkausmateriaali. Sitten on. Täällä on sitten kannu. Joo. Kyllä on hyvin pakattu. Pannu on siinä. Siellä on vieläkin se välissä. Ihan tavallinen pannu tähän menee näköjään ja joo, suurin osa on muovia, mikä tässä on, mutta tässä pinnalla on tämmönen vallan ihana asia, eli tässä on tämmönen kelmu, minkä nyt voi repiä irti. Oh no, se ei lähde helposti. Se pitää avata tuosta, että sitten se lähtee. Sitä on laittu tänne taakse tai alle. Okei, mutta no ei se nyt hirveän ihanaa ollut, mutta se olisi voinut olla kivempikin juttu. Mut joo, tämä näyttää aika pieneltä tämä. Me saatiin tämmönen lusikkakin mukaan. Sitten siellä on tämä. Aha.
Siellä on. Joo, siis tässä on tota tää suodatin, jos tällaista joku haluaa käyttää. Mä en yleensä käytä. Ja sitten on tota tippalukolla varustettu tämä. Miksi tätä nyt haluaa ikinä sanoa? Ja sitten on muuten aika tämmönen tavallinen. Tavallinen, tonne menee ilmeisesti vesi. Sinne ei mene Janne puruja, jos sitten joo. Joo, mä edellisen keittimen tosiaan tuhosin sillä tavalla, että ajatuksissani menin laittamaan sit sinne niin kuin veden sekaa purujakin. Kyllä mä siinä ymmärsin, että mä jotain väärin teen, mutta ei ihan niin kuin raksuttanut, että mitä. Niin jotenka mä jatkoin sitä aika pitkään. Tässä laitteessa niin tehdään näin, niin näette. Muovia tämmöstä. Ei tää nyt mitenkään ihmeellinen oo, mutta on tää niinku nätti. On se ihan niinku, no nätti, mutta makee niinku. Onks tässä joku muovi? Ei. Siihen tulee digitaaliselle jotain ilmoituksia sitten siitä. Ja sitten nämä pitää selvittää, että mitä nämä tarkoittaa. Nämä on muovisia kaikki painikkeet. Muovia. Sitten on tämmönen. Tuo levy itsessään, niin se on tommonen. Se on niinku hopeinen. Yleensähän ne on mustia kanssa, eikö oo? Tuolla ei oo mitään. Tuolla ei oo mitään. Tuolla on sit annostelija, tai tuo mittari, mistä näkee sitten, että tota, paljon siellä on vettä. Eli se nyt oli kai sit se veden ilmaisin, vai mitä tuossa luki. Mutta tommonen vehje tuo nyt on. Meidän pitää se muutama kertaa tota noin, niin vesi siitä nyt ainakin ajaa läpi ja katsotaan vähän, että tota, miten äänekäs laite on ja tota, sitten tehdään ne ensimmäiset kahvit. Kyllä. Okei. Siellä tulee, paljon tuossa on, 2, 4, 5 reiästä tulee tota noin niin, sitten tota vedet tuohon kahvin päälle, niin kai sekin on jotenkin hieno juttu sitten, en tiedä. Mut joo, lähdetään tutkimaan. No niin, nyt sit ollaan jännän äärellä. Olen asettanut sen siihen paikkaan, mihin se tulee jäämään. Mutta nyt mun pitäisi tietää, miten mä säädän tämän. Eli tota, tässä on ilmeisesti kellon aika, mutta se näyttää koko ajan 12. Sitä kello ei ole, mutta meidän pitäisi nyt saada selville ohjauspanelin kuvaus, näytön tilat, käyttö, kahvinkeittimen ohjelmointi. Kytke kahvinkeittimen virta. Näytöllä näkyy 12. Paina virtapainikko, jolloin laite alkaa kuumeta. Toiminnan merkkivalo punainen syttyy ja näyttö lopettaa vilkkumisen. Vilkkuminen loppuu mitä tahansa painiketta painamalla ja laite laskee lukemasta 12 siirtyen valmiustilaan. Kellon asettaminen. Paina set-painiketta valmiustilassa. Siirtyäksesi kellon asetustilaan näytöllä näkyy set-time. No meillä on nyt semmoinen ongelma, että meillä lukee tässä prog, tässä lukee min, tässä lukee m kautta a ja tässä lukee heure. Meillä ei ole set-painiketta tässä näin. No mutta olisiko se sitten, mikäköhän se näistä nyt sitten olisi? Tää MA ilmeisesti on se virta. Niin tota, olisiko se toi? Ei. Onko se sitten? Tuo min juttu, se ei ole. Prok, clock. Timer. Eikö me halutaan clock ja sitten me halutaan. Se ei ole toi heure. Aha, nyt se meni 14. Onko se sitten kuitenkin? On. Katos vaan. Ja nyt me katsotaan mitä kello on. Mistä me nähdään kello tällä hetkellä? Kello on 16.57. Luinko hän oikein? Kyllä. 16. Sitten. Aha. Joo. Mikä se oli?
57. Ei se ollutkaan niin vaikeaa. Noin. Ja onko se nyt niinku sit siinä? Näin. 16.57, kyllä. Nyt meillä on siinä kello ihan oikeassa. Tai se on varmaan nyt minuutin jäljessä, mutta se nyt ei maailmaa kaada. Mutta meillä on kello kahvinkeittimessä. Jumalauta, kyllä maailma on nyt mennyt eteenpäin. Okei. Ehkä se nyt olisi tässä. Kalkinpoisto. Suorita kahvinkeittimen kalkinpoisto säännöllisesti. Käytä laitetta edellä kuvatulla tavalla. Aha. Käytä kahvinkeitintä pelkällä vedellä. 2 kertaa kalkinpoiston jälkeen huuhtoaksesi pois etikan ja kalkin jäänteet. Tämä varmaan myös tarkoittaa sitä, että näin pitää tehdä, kun tämä otetaan ensimmäisen kerran käyttöön. Lapset eivät saa leikkiä laitteella. Mutta virtajohto on todella pieni, tai miten se sanotaan? Lyhyt, herra jestas. No se on ihan hyvä, koska emme haluta tuonne taakken mitään johtosekamelskoa. Mutta mä en tuossa pöydällä pystynyt tekemään tätä testiä sen takia, kun se ei ole syltänyt tonne noin, mutta tämä laite on tarkoitettu, entäs on sellaisia huoltajapuhdistus ennen ensimmäistä käyttökertaa. Täydellisen makunautinnon varmistamiseksi keitä kahvinkeittimellä puhdasta vettä 2-3 kertaa ilman kahvia, lukee suluissa niin. Kun vesi on täysin valunut laitteen läpi, sammuta laite ja anna sen jäähtyä noin 5 minuutin ajan. Tämän jälkeen täytä säiliö puhtaalla vedellä ja toista toimenpide. No niin. No, täyttäkäämme sitten tämä vedellä ja laitetaan se sitten oikeaan tuota. Tässä on isompi pannu kuin tuossa mun aikaisemmassa kahvinkeittimessä. Ja on painavampi ja paksumpi vähän sen, että ei tää varmaan ihan ekoista kouhuista hajoa. Noin. Vähän sen saa nyt vaan liikkua sieltä. No ainakin se kusee. Eli tää pannu kusee, mikä ei oo kiva juttu. Mutta no, eikö tuo ku vettä. Selvä. Nyt se on siellä. Se ei nyt täyttynyt. Tuohon pannulle ilmeisesti ei mene ihan kaikki, tai ei mene niin paljon kuin tuohon säiliöön voisi sit laittaa. Mutta joo, mun suomenkielinen ohjeistus nyt kyllä kärsi tuosta vedestä, mutta no, ei anneta tuollaisen häiritä. Ja nyt se pitäisi sitten laittaa päälle. No se on sitten, se on ilmeisesti tämä. Eli tämä MA-painike. Kyllä. Se tuli punaiseksi ja nyt sen pitäisi sitten alkaa työskentelemään. Ja tuossa on 3 tuommoista höyryaukkoa sitten, niin pitää muistaa, että kahvinkeiton aikana niin se pitää vetää tähän esille sitten, tai pitää se tuossa esillä, ettei sitä laita takaisin tuonne alle.
Se olisi ollut ihan hienoa, jos tässä olisi ollut joku ledi taustalla, mutta kyllä toikin nyt on ihan kiva. Mulla on kello. Mulla ei keittiössä periaatteessa kello ole, kun mulla on toi seinäkello, niin se jämähtää aina samaan paikkaan tai samaan kohtaan. Niin... Nyt on sit tossa. Noin, mä annan niitten nyt tippua tässä näin ja veden ja sit mä keitän sen kahvin. Joo. Tuli tossa mieleen, että vois nyt kokeilla sit tippalukkoa, kun se tätä ekaa testiä tekee. No ei se nyt hirveemmin. Kerran tippu. Okei. Kerran tippu vettä sinne. Mut se voi olla tosiaan, kun siihen nyt se jäi sinne pohjalle sitä, niin tässä vähän varovaisemmin tosta niinku. Joo. Se pitää vähän varovaisemmin vaan ottaa siitä sillä niinku, tai pitää tavallaan vähän aikaa tossa noin sitä, että sieltä tippuu sit siitä osasta sitten ne tonne pannuun tai sen päällä. Ei oo vielä noussut sillä lailla. Kyllä se vähän lämpee tästä päältä. Tosta noin niinku. Tietenkin, mutta niinku. Ei ainakaan vielä, että sitten kun kahvi keittää, niin sittenhän sen näkee paremmin sen höyryn siinä, mutta. Joo, aika jännää sitä höyryä tuli täältäkin ja mä säikähdän sitä, että on, niin kuin tossa nähdään näkyykin, että se tulee tuolta takalta, mutta ei se tuolta sähköstä tuu kuitenkaan, että se on tuolla niin kuin, se kaikki ei pääse näistä näköjään tulemaan, että ei tarvitse sen enempää säikähtää varmaan. Siellä on tosi paljon kuumaa. Hyvin se narisee. Joo. Aika jännää, että nää ei riitä siihen. No eihän tossa ole kyllä minkäännäköistä semmosia kanavia tehty, että se höyry pääsisi sieltä niin kuin vain ja ainoastaan näitä pitkin, mutta kai tuo nyt on ihan riittävä. Tosiaan muistaa vaan sen, ettei laita tonne kaapin alle missään vaiheessa sitten. Paitsi sit kun sitä ei käy. Tässä nyt kuulee tätä loppua kohden, niin se kun se ryyppää sitä tuolta tankista sitä vettä, niin mä rupesin tässä miettimään, että siis ranskaksi ilmeisesti heure on niinku tunti ja tuo on minuutti, että se ei tarkoita niinku miniä, niinku pienintä, vaan se tarkoittaa minuuttia, mutta nää on hassusti, totta kai sitä ajattelin sitten, kun kellon säätää, niin tunnit olisi tällä puolella, minuutit tällä puolella, niin kuin se on tossa taulussa, mutta en tiedä tosiaan sitten, että miten Ranskassa ajatellaan, että onko se noin päin sit parempi. Se aika hurjasti tuolta takalta. Tuolta takalta savuttaa, että enemmänkin se höyry tulee tältä puolelta. Eikö siis tältä puolelta nimenomaan, kun näistä aukoista, mistä sen kuuluisi tulla. Et siinä on joku suunnitteluvirhe. Toi meinaa näyttää ihan oikeasti, että siellä niinku kärryää joku. Mut se tulee täältä, että se höyry ohjautuu tänne. Se on kyllä. No hyvä, että se pääsee sieltä pois, mutta se tulee noista saranoista. Joo. Ja nyt siellä on taas kuumaa teevettä. Noin.
Mä vähän mietin tuosta, tää kerää hirveästi tänne tota, niinku, vettä. Ja kun mä sit otan ton auki, niin siellä tosiaan on sitä paljon vielä. Ja kun se menee tänne tankkiin sitten, niin tota, se on jostain syystä, sekin on kuuma. Niin se suhisee aika paljon. Mutta tota, mä voisin ratkaista sen sillä tavalla, että mä poraisin tonne tota, noin, niin yhden isomman höyryaukon vielä. Koska nämä itse asiassa tulee vähän liian eteen tänne näin, että tota, totta kai se höyry menee niin kuin näin päin. Niin tota, täytyy sitä vielä miettiä. Nyt mä teen sen kahvin. Mä en vielä tiedä paljon mun pitäisi tehdä, mutta tota, joo, yksi nelonen suodatinpaperi tänne menee sisään ja sit mulla on tota laivakahvia. Se on tällaisessa, ruotsalaiset tekee sen tällaisen jostain syystä läpinäkyvään. Mut joo, laivakahvia nyt laitetaan sinne. Laitetaan sinne nyt sitten. Tehdään vähän reilummin nyt, vaikka mä tässä yksin tätä juonkin, mut niinku neljällä. Ja nyt mä en sit katsonut tuossa vielä kertaakaan tota pannua sen verran, että näyttääkö tässä pannussa niinku, onks tässä jotain kuppimääriä. Ei ole. Tässä ei siis oo mitään merkintöjä. Miksi mä en näe niitä? Ei niitä sitten oo tässä pannussa. Eli pitää sit oppii tällä pannulla, sit kun tää on taas erikokoinen, niin ei se mene yhteen ton vanhan kanssa, niin täytyy nyt sit vaan katsoa. Suunnilleen. Olisiko se siinä? Ja tolle puolelle pitää sit kaataa. Tänne. Ja sit mun pitäis samalla katsoa tonne. Aha! No nyt se tuli sen 5. No melkein meni. Melkein meni. Kerralla oikein, mutta. No niin. Joo. Ja nyt se ei muuten. Mä osasin vähän varoa, niin. Ei kussu toi. Tuo noin. Pitäisikö tuo jättää vähän auki? Sen voi meinaa jättääkin vähän auki. Pitäisikö kokeilla sellaista, kun tää tosiaan niinku kun tää kääntyy, niin nämä tota aukot, niin ne tulee melkein ihan tänne näin, kun täällä on tosi paljon tyhjää tilaa. Et ne ei niinku mee ihan just niinku pitäis, et jossain tossa olisi hyvä olla sellainen niinku. Mut en sit tiedä, että häiritseeks se liikaa sit tota kahvia. Jätetään tää auki, ei paineta sitä ihan kiinni. En mä nyt sitä ajastinta rupee tässä vielä tota. Mä haluan tuon kahvin nyt, niin laitetaan nyt se vaan päälle. Noin. Rupeeks se tekee? Mut ehkä jo tätä luukkua ei tarvitsisi ihan kokonaan laittaa kiinni sen takia, kun se höyry tosiaan kerääntyy tänne perälle. Sinne nyt ne ensimmäiset kahvit sit tippuu. Löfbergin laatua on sinne tulossa. Noin, sieltä vielä viimeiset tipat tippuu. Ensimmäinen kahvi ja tota, nyt kun tosta päätä katsoo, niin kyllä toi varmaan auttoi jonkun verran, että mä jätin tähän vähän sitä auki, että se lähtee sit se höyry, niin lähtee tota noin, niin ennemmin tältä puolelta pois, kun menee tänne. Olisiko se nyt tippunut? Nyt on ainakin täysin äänetöntä. Ja nyt katsotaan sit. Niin
kun nähdään, niin kyllä sitä sinne tippuu, mutta paljon vähemmän tippuu nyt kuin aikaisemmin. Et. Joo. Okei, joo. Ehkä me tehdään niin, että me jätetään tää vähän sen aina auki. Et me ei paineta sitä ihan näin lukkoon, että muuten se sitten kerääntyy tuonne se höyry. Joo. Selvä. Siitä mä nyt sitten lähden maistelemaan tuota noin niin uuden kahvinkeittimen tuotoksia. Sain siitä mukillisen, no puolitoista tulee. Et joo, no mut toi on vähän tommos, toi ruottalainen kahvi, se on aika tommost hieno. Siis mähän en yleensä kahvia siis tälleen niin kuin yksistään lähde juomaan ollenkaan. Et oli vähän niinku lahjanostajalla vähän niinku omatkin jutut mielessä siinä, että näin. No nyt sehän ukostaa. Mutta joo, siinä on nyt sitten plöröt mukis ja noin. Ei muuten vuotanut enää, tai kussut tuo. Mutta nyt sitten ääntä kohti. Neuroosi iskee, tärisee. No kyllä sen... Kyllä se kahvilta maistuu, eihän siinä. Löfberin laatutuote on siellä ja en mä tiedä, tää nyt on tää nyt kahvinkeiti. Saatiin aika pitkä video aikaiseksi kahvinkeittimestä, mutta tässä nyt tuli kaikki kellon laittoja ja ihmettelemistä, kun tääkin on nyt tällaisessa digitaaliajassa tämä kahvinkeitin. Kyllä ihmiskunta nytkö se on sitten lopulta valmis? Meillä on kello kahvinkeittimessä. Näin. Kyllä se kahvilta maistuu, ei siinä. Joo. Ja nyt se ei höyry tosiaan niin paljon, kun siellä on niinku sitä kahvinpurua. Niin mä en tiedä. Voisiko sekin sitten vähän niinku rajoittaa höyrystymistä? En tiedä yhtään miten, niinku, kun siinä on sitten se suodatin paperi ja näin, kun mähän vedellä vaan tein. Et siinä voi olla sekin, mutta täältä mä en ole nyt ainakaan nähnyt, että olisi sitten höyryä tullut. Mutta joo, tää oli nyt tarjouksessa. Tää oli Tokmannissa nyt 15€ tämä kyseinen laite. Ja tää oli kai vähän kalliimpi silloin, kun ne mulle synttärilahjaksi tämän hankkivat, mut... No, eikö se yleensä niin mene? Selvä. No, minä nautin tästä tämän kahvini pois ja näin. Täältä tähän.